Kiitos. Kiitos. Minulla on tässä kahvi valmiina. Mitähän taas keksis puhumista? Niin kauan tää menee hyvin, kun on pullaa suussa. Kyllähän yli ymmärtää, ettei pulla suussa voi puhua. Pitää pannakin suu täyteen. Onkohan tuossa kaikki pullat? No kun loppuu, niin se on pakko keksiä jotakin sanomista. Sinä pidät pullasta. Kohta minä sanon tuon kukan nimen. Toivottavasti idea onnistuu. No. No, kukat ovat rododendronoita. Aivan rododendroneita. Aivan rondorontuneita. Aivan rododendroneita. Niin se oli, niin. Rohdosdonnereita. Se meni vielä. Sano rododendroneita. Hetki. Deodorantidonitseja. Aika vielä huonommin. Sanopas perässä. Dendroneita. Dendroneita. Niin, nythän se meni oikein. Tämähän onnistui hyvin. Tuli ostettua oikeita kukkia. Noin pitkään saatiin niistä puhutuksi. Nyt se on pakko repiä jostakin uusi puheenaihe. Osaatko tehdä näin? Voi hemmetti, miten se ei multa onnistunut. Nyt se pitänyt olla ihan mänttinä. Yrittäisiköhän samaa varpailla, niin kyllä menis lyyli mykäksi. Tai jos tekis pari henkselitemppua. Joo. Kato. Oi. Tiedätkö, mistä se ääni lähti? No. Katsos, kun tämä kumi, kun se lätsähtää läskiin. Ikään kuin lätsähtää. No tää nyt meni ihan poskelleen. Mä näytänkin sille uudet kenkäni. Ehkä se rupee huudahtelemaan haltioissaan ja sitten mä kosasen sitä. Mitäs pidät? Ulkolaiset 60. Kauniit kengät. Mutta missä sukka on? Mitä? Ai sukka. Tosiaan, missä sukka on? Oiskohan tuo pudonnut kenkää vai? Ei oo kengässä. Ei ole. Olisikohan se sykkyrällä varpaitten välissä tää? Ei ole sielläkään. Vilkaisitko lahkeeseen, jos se on sujahtanut säätä pitkin ylöspäin? Ei oo sielläkään. No mutta, missäs? No niin, katsos. Voimat samaan jalkaan. Katsos nyt. Sitähän minäkin, että kyllä minulla sukat jalassa oli. Entäs sä nyt samaan jalkaan olet sullunut? Niin, siinäpä se. Kas kun tällainen mies on niin kuin iso lapsi. Hän kaipaa naisellista huoltajaa. Hemmetti, tuo oli hyvin sanottu. Nyt sillä varmaan herää äidilliset vaistot ja se kohta kosii minua. Kannatti näköjään panna molemmat sukat samaan jalkaan, vaikka kenkä pulistikin niin peevelisti.
Mut kyllä löytyi tästä hyvät puheenaiheet. No. Mitä no? No, eikö se kosikkaan? Johan se piti heltyä. Nyt se lähtee viimeinen kikka. Aiku, paha flunssa. Ovat noin syysilmat. Mitä sä teet? Niistä paidan helmaan. Niin, kun kaikki nenälinät ovat likaiset, kun kukaan ei niitä pese. Tää puree varmasti. Nyt se heltyy lopullisesti ja kysyy, että tuletko miehekseni. Kuule Jalmari. Tulen. Ai minä tulen. Ai, mitä sinun piti kysyä? Että... Menetkö nyt? No niin, nyt se ajoi minut ulos. Miksi mä oon näin ujo, etten uskalla kosia, vaikka on jo 12 vuotta seurusteltu? Näkemiin. Näkemiin.